Lemon Pod on podcast, jossa asiantuntijat kertovat, miten Lemonsoft ERP tehostaa PK-yritysten liiketoimintaa. Projektin hallinnasta, kun puhutaan, niin mun mielestä se on vähän niin kuin semmoista nuoralla tanssimista, että koska tahansa tulee se yksi tuulenpuuska, joka pudottaa sut sieltä narulta ja se peli oli siinä. Joo, saan kiinni tästä metaforasta ja meillä on tuossa ollut aikaisemmin tämmöinen suunnistusteema, niin sehän sopisi tässä kanssa, että niin kuin paitsi että ne yllättävät eteen tulevat asiat, mutta ne tiedetyt asiat, jos ne tuleekin yllättäen, niin kyllä nuorella tanssia tai pimeässä metsässä ilman lamppua suunnistamista, niin vertaisin toimimiseen ilman projektin hallintatyökalua. Kyllä, kaikki tulee yllätyksenä. Kyllä. Se ei yllätä, että kaikki on yllätyksiä. Niin, se ei yllätä. Sitä tulee varmasti. Ja tervetuloa taas Lemonsoftin podcastiin. Lemonpod on paikka, jossa me pureudutaan yritysten kasvun ja tehokkuuden avainasioihin, mutta yritetään tehdä se niin, että ei tule hirveästi IT-jargonia, avataan termit ja niin päin pois. Minä olen Sami Kuitunen, toimin Lemonsoftilla myyntipäällikkönä ja aiemmin on yrittäjätaustaa 7 vuoden ajan ja siellä toimintaa, jossa projekteja oli useita samanaikaisesti käynnissä ja menossa ja alkamassa ja päättymässä, eli aihe koskettaa. Joo, mun nimi on Sami Eromäki ja olen pitkän linjan toiminnan ohjausjärjestelmien asiantuntija ja yrittäjätaustaa mullakin ja ei nyt niinkään projektipuolelta, mutta tietysti tässä nykytehtävässä on ihan väistämättä ollut sadoissa järjestelmäprojekteissa mukana, että IT-jargonia on varmaan tullut puhuttua hyvinkin paljon, vaikka en sitä itse niin paljon ymmärräkään. No pääsi, että asiakas saa oikeanlaisen kuvan. Kyllä. Eli meillä on tänään aiheena toi projektin hallinta ja miten se vaikuttaa siihen, että miksi projektit takkuaa tai viivästyy tai jopa sitten huonoimmassa tapauksessa kaatuu kautta epäonnistuu ja miten just nämä ennakoimattomat tapahtumat voitaisiin välttää. Koska projektihallintahan on aiheena ihan mielettömän laaja. Siis on lyhyitä projekteja, on pitkiä projekteja, on palveluprojekteja ja niin päin pois, niin rajataanko tänään Lemonsoftille luontaisesti tällaisia teollisen tuotannon projekteihin ja sellaiseen liiketoimintaan, niin meillä on jollain tapaa hallittavissa tämä aihepiiri käytettävissä olevan ajan puitteissa. Joo, rajataan vain, vaikka laaja se on edelleenkin, mutta se olisi vielä laajempi, jos ihan kaikki asiat otettaisiin huomioon. Pysytellään siis nyt vähän tuolla teollisuuden puolella ja melkein kyllä arvaan, että me lipsahdetaan jossain vaiheessa sitten johonkin muuallekin, mutta palautellaan sieltä sitten takaisin. Mutta jos nyt ajattelisi näitä teollisia projekteja tai teollisuuden ja tuotannon projekteja, niin minkälaisia näkökulmia siinä nyt nostaa sitten heti alkuun esiin? No mun mielestä sitä projektin hallintaa voi ajatella sitä voi ajatella niin kuin joko talouden seurannan näkökulmasta tai sitten varsinaisesti sen toteutuksen näkökulmasta. Siinä on ehkä ne 2 eri osa-aluetta. Vähän eri ihmiset seuraa eri asioita. Toi on muuten jo tähän vaiheeseen, vaikka ei olla päästy vielä kovinkaan syvälle, niin toi on aika tärkeä asia, että toi raha on nostettu heti tässä alussa. Et niin kuin varsinkin, jos me ajatellaan, että meillä olisi nyt yritys, jonka toimintaa on enemmän kuin yksi projekti. Eli siellä on useita projekteja, jotka ei ole samassa vaiheessa. Osa on käynnissä, osa on alkamassa, osa on päättymässä. Niin kyllä se rahan seuraaminen, niin onhan se aika vaikeaa siinä tilanteessa, jos ei ole mitään työkaluja siihen. Kyllä se menee vaikeaksi. Tietysti jos on kassa kunnossa, niin riittää se tilinpäätöksestä seuraaminenkin, mutta sitten ei pysty enää reagoimaan tavallaan mihinkään niihin sen projektin aikaisiin ongelmiin. Että se on aina sitten vain tilanteen toteamista, että no tuostakaan ei jäänyt yhtään mitään. Onneksi tuo yksi projekti tuotti sen verran reilusti, että me saatiin harrastaa tätä työntekoa näissä muissa projekteissa.
Mutta saako tuollaisesta asiasta edes niin kuin kuvaa ilman sitä työkalua? Ja jos kaikki on samassa laarissa, niin silloinhan me vaan nähdään, että kuinka paljon on tullut ja kuinka paljon on mennyt, mutta eihän me tiedetä silloin, että mihin ne on mennyt tai mistä ne on tullut ne rahat ja koska. Ei sitä ilman työkalua ole mitenkään helppo pyörittää. Että jos tietysti joku Exceli taipuu kaikkeen, mutta se on taas manuaalista tekemistä ja siihen nyt harvemmin on aikaa kenellekään, niin kyllä kun se on oikeanlainen projektinhallintasofta, joka mieluummin pitää sisällään sen koko asiakaspolun, että lähtee sieltä kaupankäynnistä ja menee sinne tuotantoon toimituksiin saakka, niin aika paljon yksinkertaisempaa on se niin sanottu talouden hallinta siinä. Joo, ja tämä alkaa nyt taas johtaa siihen, että tietysti ei se pelkästään se projektinhallinta erillisenä asiana, vaan niin kuin, sehän liittyy nyt ihan suoraan juuri kirjanpitoon. Ja jos meillä on tuotantoa, niin tuotannon ohjaukseen, mahdollisesti varastoon, henkilöstöön, logistiikkaan. Tuleeko vielä? Varmasti tulee. CRM eli asiakkuuden hallinta, niin on tiiviisti kuvassa mukana. Että. Joo, kyllä siinä paljon helpompi on niin kuin pysyä projektista kärryillä, kun on aikataulut ja rahat ja laajuudet määritelty sinne ja seurataan niitä, reagoidaan aktiivisesti tilanteisiin ja tehdään ennusteita ja pysytään tavallaan sen projektin päällä koko ajan, että ei tule sitä yllätystä. Joo, tuo oli hyvin sanottu just tuossa, että voidaan ennakoida, että ei pelkästään reagoida, kun jotain tapahtuu, joku tavara puuttuu, joku aikataulu muuttuu, vaan voidaan ennakoida, kun nähdään, että missä vaiheessa milloinkin mennään. Niin. Kun se projektin hallinta on osana vaikka toiminnanohjausjärjestelmää, niin kuin se Lemonsoftissa on, niin se projektin hallintasofta itsessään nostaa jo niitä myöhästymisiä sieltä esille, mikä on esimerkiksi jonnekin ostotilauksen, että se myöhästyy se tavaran saapuminen, niin se näkyy jo heti sille projektipäällikölle, että se ei ole saapunut määräaikaan mennessä. Jos toimittaja ei ole sitä ennakkoon ilmoittanut, ettei tule, niin sä näet sen sitten siinä kohtaa, kun se päivä on ylitetty, eikä sitten vasta, kun sitä tavaraa tarvittaisiin. Joo, se ehkä huonoin mahdollinen kuviteltava tilanne olisi se, että meillä on ryhmä työmaalla tai tuotannossa, mutta ei tavaraa. Eli niin kuin kulut juoksee, mutta mitään ei voida tehdä. Ja kaiken hyvän lisäksi vielä toimitus viivästyy sitten. Että lopun viimein aika pienistä asioista aika suuria vaikutuksia, jos Kyllä. ei tiedetä, että Kyllä. mitä tapahtuu nyt ja mitä tulee kohta tapahtumaan. Mitä laajempi projekti, niin sitä enemmän on niitä muuttujia. Joo, ja varsinkin jos ajatellaan, että projekti kestää mieluummin kuukausia tai joskus jopa vuosia, niin se aika jänne jo tekee sen, että heijasteet on aika kauaskantoisia. On joo, kyllä. Yleensä se kiire asetetaan sinne loppuun ja sitten tehdään yötäpäivää töitä ja kaikin keinoin yritetään saada sitä projektia maaliin, että helpompi kun aikataulutetaan ne kaikki siihen alkuun niin, että tulee asiat hoidettua oikeassa aikataulussa. Joo, ja varmaan toi tilaajapuolikin arvostaa sitä, että pystyy kertomaan, missä aikataulujen suhteen mennään ja mikäli niissä tulee muutoksia, niin niihin sitten pystytään viestimällä vaikuttamaan ilman, että tarvii todeta, että tämä nyt menee vielä puoli vuotta pitkäksi. Niin, kyllä. Meinattiin livetä nyt jo heti tuonne toteutuksen puolelle, niin puhutaan siitä rahasta vielä vähän tarkemmin. Eli pureudutaan nyt tuohon projektin hallintaan siitä talouden näkökulmasta. Periaatteessa yksinkertaisimmillaan sitä projektia tai projektinumeroa voi käyttää niin kuin kulujen kohdistamiseen ja vähän niin kuin jotenkin kustannuspaikkaa tai liiketoiminta-aluetta, mutta projekti on huomattavasti niin kuin helpommin otettavissa käyttöön ja ei tarvitse mennä siltä kirjanpitäjältä kysymään, että kaatuuko maailma, jos mä lisään yhden kustannuspaikan tänään ja huomenna toiseen ja näin poispäin. Niin. Kun mainitsit tuon kirjanpitäjän ja sitten liiketoiminta-alueiden lisäämisen tai kustannuspaikkojen lisäämisen, niin sehän tuo herkästi sen, että jos meidän projektit on sen vähän, mitä minä nyt kirjanpidosta ymmärrän, niin jos meidän projektit on kustannuspaikkoja, niin joka vuosi ei ole samoja projekteja, jolloin yrityksen tulosten ja
kannattavuuden arviointi on tosi vaikeaa. Ne ei ole enää vertailukelpoisia, että tuolla näyttää nollaa ja nyt meillä on tuossa taas paljon. Että siinä mielessä se projektiseuranta on käytännönläheisempää ja siellähän se nähdään sitten, että onko se projekti kannattava vai ei. Jos meillä on kaikki saman liiketoiminta-alueen alla tai kustannuspaikan alla, niin sinnehän hukkuu niin kannattavat kuin kannattamattomat. Hälyttää ainoastaan siinä vaiheessa, jos se koko alue on miinuksella. Joo, kyllä. Ja sitten taas lähdetään kaivamaan, että missä se suurin miinuksen tekijä on. Projekti se on lähempänä sitä tekevää osapuolta ja helpommin seurattavissa ja sinne voidaan tehdä budjetit ja seurata budjettia vasta tehdä ennusteita, miten se projekti on edennyt ja pysyä tavallaan kartalla siitä rahan käytöstä hyvinkin tarkalla tasolla ja periaatteessa niin kuin se on ihan sitten yrityskohtaisesti taas, miten tarkalle tasolle sen asian vie. Että parempi yksinkertaisesti kuin ettei ollenkaan. Joo, ja toi nyt jo kuulostaa niin kuin siinä mielessä järkevältäkin, että tokihan voisi seurata kustannuksia. Meillä on varmaan joku tarjous pohjalla. Ollaan laskettu sille projektille jonkunnäköistä hintaa. Tarjouksen pohjalta syntyy sitten projektille budjetti. Ja sitten me voidaan sitä vasten seurata sitä toteumaa, niin tämähän kulkee tämä raha niin kuin ihan jo sieltä alusta asti mukana. Puhuttiin siitä, että projektit voi olla pitkiä ja samanaikaisesti monta päällä, niin kassavirta. Joo, se on tosi tärkeä, etenkin jos tehdään isoja projekteja ja on isoja ostoja, isoja vaikka alvimaksuja, niin sitä rahaa pitää sitten kassassa olla tiettynä päivänä ja jos et sä pysty niihin ennakoimaan, niin siinä saattaa yhtäkkiä kassa kuivua väärässä kohtaa, että projektin kassavirran seuranta on äärimmäisen tärkeää, etenkin jos mennään vähän isommissa projekteissa, että liikkuu vaikka satoja tuhansia siinä, niin ilman sitä ollaan taas aika lailla reagoimassa niihin tilanteisiin. Tämä on muuten hyvä, kun sanoit projektin kassavirta, kun mietin tässä että no kyllähän nyt yrityksen kassavirta ja taas se kirjanpitäjä, kyllähän se tietää, mutta eihän se kirjanpitäjä tiedä, että missä projekteissa ostetaan tätä tavaraa nyt samanaikaisesti, mutta maksut tuleekin vasta jälkijättöisesti tai myöhemmin. Eihän kirjanpitäjällä sellaista tietoa ole. Ei se välttämättä sitä tiedä, ellei järjestelmissä pääse sitä näkemään, mutta kyllä se mun mielestä on enemmän sen projektiorganisaation tehtävä olla tietoinen tuosta asiasta, että jotenkin ajattelisin, että se kirjanpitäjä on niin kuin jopa kuukauden 2 myöhässäkin siinä, että sitten on voinut jo tulla tuulettimeen siinä kohtaa, että tuossa oli kaksi hyvää asiaa. Nyt täysin allekirjoitan tuon, että monesti se kirjanpito tulee niin jäljessä, että se sen päivän tilanne on silloin jo myöhäistä. Ja sitten juuri se, että ne, jotka tietää, mitä tavaraa pitää tilata, koska sen pitää olla siellä työmaalla, niin ne pystyy sitten seuraamaan tätä ja kertomaan sitten yrityksen johdolle, että tuossa huomioisi sitten, että nyt meillä on samanaikaisesti nämä kriittiset vaiheet useammassa projektissa. Niin kyllä tämä koko ajan aukeaa selkeästi paremmin, että miksi projektin hallintatyökalu myös taloudessa. Kyllä joo, ja etenkin siihen kassavirran seurantaan, niin tekee tavallaan maksupostienkin määritystä siihen kauppaan, niin pitää tavallaan miettiä sen kassavirrankin näkökulmasta, että missä kohtaa mistä rahaa otetaan ja monesti sitä yritetään etupainotteisesti ottaa, mutta tietysti asiakas yrittää, että se olisi lähempänä siellä toimitushetkeä sitten ne suurimmat potit, mutta meidän pitää kuitenkin projektin toteuttajana kattaa ne kulut. Niin se kassavirta on tosi tärkeä kaiken kaikkiaan. Tietysti kulupuolelta niin tulopuoli on tärkeä ja maksupostit ja maksuerät ja niiden suunnittelu niin vähintään yhtä tärkeää kuin osto, mutta sitten meillä on tämä henkilöstö, joka tekee sen työn. Niin mitenkäs siis projektinhallinta, mutta onhan meillä palkanlaskennat ja kaikki tällaiset työkalut jo olemassa? Joo, kyllä se
etenkin henkilövaltaisissa projekteissa niin iso osa kustannuksista tulee sitten niiden ihmisten työtunneista ja yhtä tärkeää on se, että se henkilökustannus näkyy siellä projektilla, että mihinkä sen henkilön työaika on oikeasti mennyt ja henkilöllä on joku oma kustannushinta. Siitä laskennasta voi tehdä taidetta tai vetää sen yhdellä luvulla läpi. Mutta mun mielestä tosi tärkeää seurata myös sitä henkilön ajankäyttöä, että käytetäänkö nyt sen aikaa sillä tavalla, että sitä saadaan niin kuin paras tuotto irti ja mihinkä se aika menee ja että projektikohdistukset kaikkiin työaikakirjauksiin, niin siitä on sen jälkeen aika helppo katsoa, että mihinkä se työaika menee. Meillähän on nyt niin kuin ensin on se tarjousvaiheen tuntimäärä, mitä me ollaan laskettu tai pohdittu. Sitten meillä on budjetoitu tuntimäärä ja sitten meillä on vielä se toteumatuntimäärä mätsääkseen näihin asioihin. Ja sitten tietyllä tapaa tunnistan tai muistan omista kokemuksista, että on tällaisia lisätyö tai hätätyö tai jotain muuta, mikä sitten pitäisi vielä sit saada näkymään siellä lopullisessa tuloksessa. Niin kyllähän toi tommoinen työkalu, niin kun kertoo konkreettisesti sen, että mitä siellä on tapahtunut, niin kyllähän sieltä niin monenlaista dataa saa irti. Jo pelkästään sitä yksittäisprojektia varten, mutta myös tulevaisuutta ajatellen. Saa joo, ja sitten juuri kun sanoit noista lisätöistäkin, niin kuinka paljon lisätöitä jää laskuttamatta ilman softaa. Että se tekijä ei tiedä, mihinkä niitä kirjaa, tai jos se kirjaa ne väärään kohtaan, niin ne jää laskuttamatta. Ja softat on sitä varten, ettei sen tekijän tarvista tietää, mihin pitääkö laskuttaa vai eikö tarvi, vaan se kohdistaa tuntinsa sille lisätyölle ja joku muu on päättänyt ennakkoon, että näitä töitä laskutetaan. Ei se ole välttämättä sen tekijän päätös. Eikä tarvitse muistaa sitä, että pitääpä mainita tuosta, ettei vie tuommoisenkin asian. Joo, ja kyllä tuo niin kuin myös palkanlaskennan näkökulmasta niin tuntuu, että taas niin kuin sen sijaan, että sitten erikseen kirjoittaisiin työtunteja ja projektitunteja, niin saadaan yksilökirjauksilla sitten hoidettua myöskin sitten se palkanlaskennan puoli sieltä sen projektin kautta. Niin. Kyllä. Tuleeko muuten nyt sitten vielä mieleen tässä kohtaa nyt näitä talousasioita ja nyt ollaan palloteltu sitä, että projektit voi olla ylivuotisia ja ollaan kirjanpitoa ja palkanlaskentaa, niin onko nyt joku vielä semmoinen selkeä nosto, mitä tässä talousosiossa sinulla tulee mieleen? No ehkä se noissa pitkissä projektissa on sitten se osatuloutus semmoinen, että ilman sitä projektisoftaa niin ei sitä osatuloutusta oikein pysty tekemään. Siinä kyllä verottaja puuttuu siihen aika äkkiä, jos niitä vedetään randomilla hatusta, että tämmöiset tuloutetaan tällä kertaa, niin kyllä se vaatii aika tarkkaa dataa, että sen voi tehdä niin, että se menee läpi vielä verotarkastuksestakin. Joo, ja nyt itse asiassa tuossa, mistä puhuttiin aikaisemmin, se, että se yrityksen kokonaisuus ja sitten sen yrityksen liiketoiminnan muodostavat erilliset projektit, niin kyllähän se aika hapuileva se kuva on, jos projekteja tuloutellaan niin kuin kertalyönnillä. Että antaahan se paljon oikeamman kuvan, kun niiden sen hetkinen tilanne merkitään kirjanpitoon tilikauden päätteeksi, niin kyllä se varmasti niin kuin yrityksen johdon näkökulmasta niin tämä työkalu on sellainen, että ilman sitä ei kannata edes yrittää. Kyllä se ainakin vaikeaksi menee. Kassa pitää olla kunnossa. Niin, no toki tietysti se siinä on, että jos ei tarvitse siitä miettiä, niin voi jättää käyttämään. Palataan tarvittaessa rahoihin, mutta mennään tuonne toteutuksen puolelle, niin mitenkä, jos nyt ajatellaan, että projekti lähtee sieltä, varmaan se lähtee sieltä tarjousvaiheesta. Tai se on ehkä, vai onko se ensimmäinen vaihe? Onko sitä ennen vielä jotain? No joo, kai siinä periaatteessa voi olla ne tarjousta edeltävätkin toimenpiteet, mutta ehkä se projekti perustetaan yleensä aikaisintaan siinä tarjousvaiheessa. Voi kai sen tietysti perustaa aikaisemminkin, jos lähtee niin kuin kaikki kulut kohdistaan sille tulevalle asiakkaalle, tulevalle projektille, mutta ehkä se tarjousvaiheessa yleisesti
perustetaan se projekti, että nähdään myös sitä tarjousvaiheen ajankäyttöä. Siihen saattaa kuitenkin liittyä hyvinkin laajasti sitä tekemistä. Joo, tuossa on aiemmin puhuttu siitä, että projektista riippuen niin kestot voi olla pitkiä, mutta ne voi olla myös ne tarjousvaiheet pitkiä ja siellä voi olla esivalmisteluita ja jopa suunnittelutöitä. Niin nämä aikaisemmat vaiheet nyt varmaan jälleen kerran nivoutuu siihen, että kun projektin hallintatyökalu on kytköksissä vaikka nyt asiakkuuden hallintaan sieltä alkupäästä, niin silloinhan se jouhevasti sitten siirtyy projektiksi sieltä myyntiputkivaiheesta. Kyllä, ehdottomasti taas kerran etua siitä, että se on samaa järjestelmää kaikki. Ja itse asiassa toisinpäin käännettynä, niin että nämä on samassa järjestelmässä, niin kyllähän siinä tarjousvaiheessa on jo hyvä tietää, että mitä projekteja meillä nyt on päällä ja koska ne on valmistumassa, eli mihin tämä voidaan myydä tai tarjota tämä uusi projekti. Joo, se on aika oleellinen osa siinä kohtaa, kun mennään jotain lupaamaan, että pystytään katsoa vaikka sen tuotannon aikatauluja. Jos puhutaan isoistakin projekteista, niin saattaa olla, että meillä yksi projekti vie koko hallitilan, niin se on sitten tuotannon järjestelmästä aika helppo katsoa, että se vapautuu 3 kuukauden päästä toi hallitila ja se tarvitaan tähän, niin sen voi siitä sitten niin sanotusti luvata, että tohon se tulee, jos se tilaus tulee niin sanotusti nyt. No toi tuotannon kapasiteetti on selkeästi myöskin yksi. Varmaan tässä kohtaa sitten hankinnat ja noi varaston saldot, mahdolliset tällaiset, niin vaikuttaa myös, että kyllä se nyt aika aikaisessa vaiheessa jo nivoutuu aika moneen paikkaan loppujen lopuksi, ennen kuin projekti on edes käynnissä. Kyllä se vaatii aika paljon suunnittelua ja mahdollista aikataulun simulointiakin, että se pystytään sitten toteuttamaan. Mitä isompi ja laajempi projekti taas, niin sitä enemmän se vaatii sitä ennakointia ja laskentaa, että ei vain tehdä kauppaa ja sitten ruvetaan miettimään, että kuinka me tuo saadaan tehtyä. Niin ja milloin. Niin, kyllä. Ja millä tavaralla. Joo. No hei, päästiin siihen kauppaan. Eli nyt on asiakkaan kanssa päästy siihen pisteeseen, että hyvä, tilataan. Niin mitäs me tehdään sitten seuraavaksi? Projektihan nyt tavallaan on perustettu siinä kohtaa hyvin usein. Jos sitä ei ole perustettu, niin sitten lähdetään perustamaan tavallaan niitä vaiheita ja budjettia ja tehtäviä aikataulutetaan. Tavallaan luodaan se pohja sille tulevan projektin tekemiselle, että on sitten niin kuin kaikki ne lähtökohdat siellä kunnossa, että se seuranta tehdään sitten niitä vasten. Joo, ja tuossa nyt budjetointia tavallaan, niin sitä voi tästä toteutuksen näkökulmasta, että paitsi rahan näkökulmasta, niin onhan sekin budjetointia tavallaan, kun mietitään sitä työvoiman tarvetta ja kapasiteetteja ja sitä kautta sitten syntyy tunteja ja sitä kautta sitten taas aikatauluja. Mutta projektin vaiheet. Ainakin oma kokemus on, että projektit on vaiheistettu. Niin tehdäänkö sitä tällaisella työkalulla? Kyllä se on aika oleellinen osa sitä projektia ja projektisoftan käyttöä, että tuossa on mun mielestä taas vähän yrityksestä ja projektista riippuen, niin sen voi tehdä hyvin, hyvin yksityiskohtaiseksi, hyvin tarkalle tasolle tai sitten vetää vähän ylätasolla ja saada se projekti seurattua. Mieluummin vähän karkeasti kuin ettei ollenkaan. Että on niitä päätason vaiheita ja sitten voidaan vielä erikseen niiden alle tehdä niitä tehtäviä, yksittäisiä tehtäviä. Että esimerkiksi nyt Lemonsoftissa niin pystyy niiden vaiheille pystyy kohdistamaan niitä kaikkia laskutusasetuksiakin, että taas helpottaa sitä projektityöntekijää, että sen ei tarvitse miettiä, että pitääkö laskuttaa vai ei. Ja tuosta itse asiassa palataan sen verran tuohon talouteen, että jos ajateltiin, että meillä on se koko yritys
jonka taloutta pitää seurata, mutta sitten meidän pitäisi tietää niistä projekteista, että miten niillä menee ja onko ne kannattavia ja muuten. Mutta tuollahan me pystytään seuraamaan sitä niiden projektien vaiheitakin, että sieltä myös saadaan kiinni niitä vaiheita, jotka tuottaa tai sitten ei tuota, eli mihin rahaa hukkuu ja kenties päästä kiinni siihen, että voiko niitä tehdä fiksummin, eikä vaan sellainen niin kuin nyt on aina tehty. Joo, kyllä. Ja periaatteessa voi olla niin kuin läpi projektien tiettyjä vakiovaiheita, mitä voi sitten seurata jälkeenpäin sitä, että miten nämä vaiheet on yleensä muissa projekteissa mennyt, että vaikka nyt suunnitteluvaihe semmoinen, mikä on kaikissa projekteissa tässä meidän esimerkissä, niin voidaan katsoa, että paljonko niihin menee aikaa esimerkiksi tarjousvaiheessa, jos ne suunnitteluporukalla tai kaupan jälkeen, että osataan niitä tietysti hinnoitellakin sitten oikein myöhemmin, kun on se tarkempi seuranta. Ja tuosta tuli muuten vielä sekin mieleen, että vähän sama mitä puhuttiin siinä liiketoiminta-alueesta, että kustannuspaikka-asiassa, että kun on vakiovaiheet, niin silloin ne on taas vertailukelpoisia nämä asiat. Ja kyllä, tiedostan, että kaikki projektit eivät ole samankaltaisia, mutta varmaan on mahdollista tehdä sitten omia vaiheita silloin, kun projekti poikkeaa jostain. Mutta tietyllä tapaa niin kuin on vakioitavissa muutamia vaiheita, jolloin voidaan vertailla. Kyllä se ainakin meidän asiakaskunnassa on hyvin usein niin, että tehdään tietyn tyyppisiä projekteja. Ei välttämättä tehdä ihan mitä sattuu. Sitten niille on ne vakiopohjat olemassa ja sitten muokataan niistä ne tähän projektiin liittyvät vaiheet ja poistetaan turhat sieltä, että se softa pystyy kyllä auttamaan siinä perustamistöissäkin aika paljon. Ja sitten niin kuin mainitsit, niin sitten vielä kun vaiheiden alle niitä tehtäviä tulee, niin sittenhän se menee jo hyvinkin tarkalle tasolle tarvittaessa, mutta kai sielläkin voi vähän niin kuin tarpeen mukaan säätää sitä, että kuinka tarkalla tasolla niitä tehtäviä seurataan. Joo, ehkä vähän pätee se sama juttu kuin kaikissa softan käytöissä, että mieluummin vähän yksinkertaisesti kuin liian monimutkaisesti, että se todennäköisesti menee se kirjaus väärin, jos sulla on 17 kohtaa, mihinkä sun pitää valita, että sitten se vain laitetaan johonkin. Sen tiedon arvo on aika heikko siinä kohtaa, että jos ruvetaan seuraavaa vastaavaa projektia hinnoittelee, niin se voi ollakin, että siellä on väärässä vaiheessa liikaa tunteja ja jos sitä vaihetta ei uudessa projektissa ole kovin isolla merkityksellä, niin saattaa jäädä yksi iso kustannustekijä pois. Tuossa vaiheiden ja aikataulutuksen kanssa niin nousee väkisin nyt mieleen toi logistiikan osuus, koska se vaikuttaa minun mielestäni ihan suoraan aina niihin aikatauluihin, että saadaanko tavaraa meille, saadaanko tavaraa tuotantoon, työmaalle, mihin tahansa, niin eikö se tule jo tässä vaiheessa mukaan? Kyllä se tulee siinä, kun varmaan sitä logistiikkaa niin kuin ihan väkisinkin joutuu jo suunnittelemaan siellä tarjousvaiheessa, kun tiedetään, että osassa materiaaleissa voi olla pitkiäkin toimitusaikoja, että jos se tulee kaukaa ja 8 kuukautta on toimitusaika, niin sillä on aika iso merkitys sitten siihen projektin toteutusaikatauluunkin ja juuri noilla toimitusajoilla on aika iso merkitys sitä kaiken kaikkiaan siihen projektin onnistumiseen, että jos tehdään vähän kevyesti joku ostotilauskin ja sieltä jää puolet tavaroista pois ja se on 8 kuukautta lisää, niin se on aika varma paikka, että se mennään hattukourassa asiakkaan puheille seuraavaksi, mutta taas kerran, kun ne on softaan kaikki kirjattu, tiedetään toimitusaikataulut ja toimittaja on vahvistanut ne, niin se projektisofta sitten osaa itse kertoa, että nämä myöhästyy. Jolloin taas meillä on tieto sillä porukalla, joka hallinnoi niitä vaiheita ja sitä seuraavia vaiheita. Et jos joku jää tässä vaiheessa myöhään, niin sehän tarkoittaa sitten sinne eteenpäin mahdollisesti, todennäköisesti, että seuraavatkin vaiheet tulee myöhästyä. Kyllä.
siitä pystyy sitten jo hyvin reagoimaan niihin seuraaviin vaiheisiin, että älkää menkö sinne työmaalle vielä. Niin, että auto seis Niin, takaisin hallille. kyllä. Logistiikka, se vaikutti aika moneen paikkaan. Ja meillä oli nyt niin kuin esimerkkinä nämä teollisen tuotannon projektit. Niin miten sitten projektin hallinta ja tuotanto? Siinä se tuotanto on niin kuin yksi osa sitä projektia. Yleensä siihen liittyy hyvin paljon muutakin kuin se varsinainen tuotantovaihe. Sitä katsotaan projektia niin sanotusti ylätasolla ja sitten se tuotanto on siellä yksi vaihe. Ihan niin kuin joku ostot esimerkiksi, mutta totta kai se tuotanto on niin kuin asiana hirvittävän isossa roolissa siinä, mutta kuitenkin niin kuin kokonaisuuden näkökulmasta se on yksi projektin vaihe. Niin, tämä on nyt eri asia sitten kuin tuotannon ohjaus, joka kylläkin niin kuin, jos meillä on toiminnanohjausjärjestelmä, joka pitää sisällään sekä projektin hallinnan että tuotannon ohjauksen, niin nehän saadaan keskustelemaan keskenään, mutta tässä on ehkä hyvä erotella se, että nyt se tuotanto tässä tilanteessa, niin se on nyt tuotannon ohjaus ja projektin hallinnan tuotanto on kaksi eri asiaa. Periaatteessa, niin kuin se nyt Lemonsoftissa on yhdessä järjestelmässä sekä projektin hallinta että tuotanto, niin se tuotannon ohjaus, se voi mennä sinne tavallaan lattiatasolla paljon syvemmälle. Seurataan konekapasiteettia esimerkiksi, aikataulutetaan siellä asioita, järjestetään työjonoa uusiksi. Tavallaan seurataan niin kuin huomattavasti tarkemmalla tasolla sitä projektia siinä tuotantovaiheessa. Jotkut vie sen tolle tasolle, mutta toiset taas sitten kuittaa sen tuotantovaiheen sillä, että se on yksi vaihe projektilla ja sinne tehdään normaalisti tuntikirjauksia. Mutta se tuotannon ohjaus mahdollistaa siihen vielä paremmin sitä materiaalihallintaa, kapasiteetin hallintaa. Että se on niin kuin ehdottomasti hyvä asia, että sen vie sillekin tasolle. Ja sitten taas toisaalta, niin nythän teollisen tuotannon projektit, niin nehän voi myös olla niin, että meillä ei ole, me emme itse tee raaka-aineista koneilla, vaan meille tulee komponentteja, jotka sitten kootaan ja on ehkä linjastoja, mutta ei varsinaisesti niin kuin ajettavia koneita, niin tuo tuotantokin on itse asiassa aika laaja alue, kun sitä rupeaa tolleen niin kuin pallottelee. Kyllä, variaatioita on varmasti kyllä yhtä paljon kuin on yrityksiäkin, että osa tehdään alihankintana, osa tehdään itse, että kyllä kaikki on niin kuin mahdollista ja se on niin kuin, vielä jos on alihankkijakin mukana, niin vielä tärkeämmässä roolissa on se softa siinä. Joo, koska tuosta nyt heti saman tien kytken itse sitä niin kuin ainakin kahteen asiaan, eli taas niihin joko alihankintan työn näkökulmasta siihen käytettävään aikaan ja logistiikkakin niin kuin joka vaikuttaa taas aikatauluihin sekä budjettiin ja asioihin. Joo, tähän kytkeytyy tämäkin asia taas niin kuin lonkerollaan joka paikkaan. Niitä projektitöistä ja palkoista vähän tuossa puhuttiin, mutta vielä vähän haluaisin puristella sitä, että miten on työkalulla niin kuin sitä ihan oikeasti seurataan sitä, että kuinka paljon meillä on käsipareja käytössä tai onko meillä käsipareja käytössä ja kauanko Matilta nyt menee, kun se kertaa noin 17 000 komponenttia paikoilleen. Oli vähän isompi työmaa. Niin. Taas jos se viedään vähän niin kuin tarkemmalle tasolle, niin tuotannon kapasiteetti voidaan laskea vaikka työvuorosuunnittelun kautta. Meillä on tietyt henkilöt, jotka menee tietyille työpisteille tai koneille ja sitä kautta muodostuu se tuotannon kapasiteetti. Ja jos se viedään tuolle tasolle, niin se tavallaan tuo reaaliaikaisemmin sen näkyvyyden siihen esimerkiksi lomiin ja muihin poissaoloihin, että jos se Matti on siellä työpisteellä se ainut tekijä ja se on viikon pois, niin ei tule kovin montaa
kokoonpanoa suoritettua, että se näkyy välittömästi siellä ylikuormituksena ja siinä kohtaa tehdään uudelleen ajoitus. Joo, ja toi ehkä herkästi nyt ainakin itsellään vähän hukkutaan taas tuo, että kun ne projektit on pitkäkestoisia, niin siellähän tosiaan tulee kesälomat, talvilomat, niiden yllättävien poikkeuksien jotkut sairastumiset tai sairaslomat, niin mitä useampi projekti, niin tuo työvuorosuunnitteluhan kuulosti siinä, niin kuin, että sehän siinä se ratkaisu on. Kyllä se auttaa asiaa. Jotkut kokee tietysti, että se on taas yksi softa osa lisää, mitä pitää käyttää, mutta siinä kohtaa, kun tulee niitä ongelmakohtia ja poikkeamia, niin tulee mieleen, että voi kun nämä olisi kirjattu aikanaan, niin oltaisiin tiedetty tämäkin jo. En ole ihan varma, käytitkö termiä jos, mutta voisin kuvitella, että jos näitä työkaluja ei käytä, niin se on enemmän kuin varmaa, että niitä ongelmakohtia tulee, että ei ole huomioitu tätä sumaa ja pullonkaulaa. Niin ainahan ne osuu päällekkäin. Ja jouluksi ja juhannukseksi maailman valmiiksi. Kyllä, näin se on. Siinä meidän alussa oli nämä yllätykset. No itse asiassa tämäkin just se, että jos ei näitä nyt yhtään mieti, niin mutta kaikki yllätyksethän ei ole niin kuin omatekoisia. Mitä sitten, jos tilaaja tai asiakas muuttaakin aikatauluja? Joo, hyvin suuri todennäköisyyskin on, että näin voi käydä, jos tehdään vaikka jotakin hallin teräsrakenteita, niin se voi olla, että se meidän projekti edeltävä vaihe ei ole vielä siinä pisteessä, että me voitaisiin toimittaa, niin siinä kohtaa saatetaan tulla taas uusiin ongelmiin tai haasteisiin, että mitä me tehdään sille, että me päästäisiin meidän hallin kokonaan vievästä materiaalista eroon, että mihin toimitetaan ja näin poispäin, että muutoksia voi tulla tai tulee varmasti joka tapauksessa. Joo, tämä taisi olla niitä siinä alussa mainittuja semmoisia ei yllättäviä yllätyksiä, eli ei pitäisi olla yllätys, että yllätyksiä ja muutoksia voi tulla. Ja sitten taas tuossa nyt näen sen, että kun on useampia projekteja samanaikaisesti päällä, niin nyt tämä muutos tässä aikataulussa, niin sitähän pitää peilata sitten niihin muihinkin projekteihin, että mitä se vaikuttaa sitten taas niihin, vaikuttaako se niihin, helpottaako se, vaikeuttaako se, ja sitten tavallaan tehdä taas sitä uudelleen aikataulutusta ja joo, kyllä se usein vaatii sitten tietenkin isoissa projekteissa, niin se vaatii jotakin järjestelyjä, että saadaan taas se seuraava projekti aloitettua esimerkiksi oikeaan aikaan, että ei se kumuloi vain eteenpäin niitä ongelmia. Joo, ja tietysti myyjää hiukan kiinnostaa, että mihin sen seuraavan voi myydä. Niin, kyllä. Niin se sinnekin voi vaikuttaa. Joo. Mainitsit muuten tuosta, että nyt me ollaan tavallaan niin kuin mietitty tätä tuotantoa tässä, mutta mainitsit nämä teräsrakenteet, jotka pitää toimittaa sinne työmaalle, mutta tämähän voi siis pitää sisällään sekä sitä ihan koneellista tuotantoa, se voi pitää sitä kokoonpanoa, mutta sitten vähän voidaan mennä sinne työmaallekin työskentelemään, niin taipuuko vielä? Kyllä, se on yksi vaihe projektilla, että noin niin kuin softan näkökulmasta se ei ole juuri sen kummallisempi, että sitten aikataulutetaan asennusvaihetta ja kohdistetaan se tekijöille ja tekijät kuittaa vaikka mobiilisti vaiheita tehdyksi, että sieltä kentältäkin kyllä saadaan se tieto sitten projektille ja projektiryhmälle tietoon, että missä vaiheessa mennään ja taas vähän asennuskestosta riippuen niin pystyy taas kertomaan kuittauksilla sitä, että missä vaiheessa siellä ollaan. Ja tämäkin niin kuin oikeastaan alleviivaa sitä, että kuinka monenlaisia projekteja ylipäänsäkin on, mutta ei se minusta ainakaan nyt tämän keskustelun perusteella niin yhtään vähennä sitä tarvetta, että pitää tietää, mitä tapahtuu ja mitä tulee tapahtumaan. Mutta on toi niin kuin tietyllä tapaa aika haastavakin tilanne, että asiakkaankin pitäisi, niin kuin semmoinen, joka miettii näitä, niin aika tarkkaan miettiä ne omat hommansa, että löytää siihen oikeanlaisia ratkaisuja. Joo, kyllä projektibisnes on huomattavan paljon monimutkaisempaa kuin esimerkiksi tukkutoiminta, että ostaminen ja myyminen on aika paljon yksinkertaisempaa, että projekti liittyy niin kaikkeen tekemiseen.
itse en keksi muuta keinoa kuin sen projektisoftan, millä sitä pystyisi hallittamaan. Ja nimenomaan vielä niin, että se läpinäkyvyys on kaikkeen tekemiseen. Ei vain siihen, että joku kirjaa manuaalisesti projektille, että nyt tämä on tehty ja nyt ollaan ehkä tässä vaiheessa. Kyllä pitää päästä näkemään oikeasti sinne juuritasolle, että mistä se data on peräisin. Joo, ja kyllä mä luulen, että se kirjanpitäjä, joka ei hirveän mielellään nyt niitä liiketoiminta-alueita tai kustannuspaikkoja ollut perustamassa, niin sekin arvostaa, että sieltä tulee tarkkaa tietoa ja ne virtaa sitten loppuviimein sinne yhteen paikkaan, jotta saadaan myös sitten se yrityksen kokonaistilanne ja lain kirjaimen mukainen kirjanpito tehtyä. Mutta sitten yrityksen johto kuitenkin pääsee käsiksi siihen, että mitä kannattaa ja mitä ei kannata tehdä ja koska tapahtuu ja mitä tapahtuu. Kyllä, se on kokonaisuus kaiken kaikkiaan. Mutta yhteenvetona, niin me käytiin nyt projektinhallinta talouden ja toteutuksen näkökulmasta läpi, niin heitäs nyt loppuun sellaiset hyvät kiteytykset. Jaha, no ehkä talouspuolella tai talouden seurannassa ajattelisin, että se on niin kuin tosi tärkeää sen kassavirran seurannan kannalta. Oletetaan taas, että ei ole kassa niin kunnossa, että ei tarvitsisi välittää mistään, niin kassavirran seuranta on tosi tärkeää projektitasolla ja ylipäänsä sen budjetin seuranta ja ennusteiden tekeminen, että siinä reagoidaan oikeasti ennakolta niihin tuleviin muutoksiin, eikä reagoida vain sitten siihen, että nyt se tapahtui jo. Se on ehkä niin kuin se talouspuolen asia ja tietysti sitten siinä tekemisen puolella niin hyvin tärkeää on saada sitä dataa sieltä tekemisestä, että tiedetään missä ollaan ja missä mennään ja materiaalit, miten ne liikkuu ja koska ne liikkuu ja miten se tuotanto etenee ja onko sitä tarvittavaa resurssia käytettävissä ja koska sitä on käytettävissä ja tarvitaanko jotakin vuokratyöntekijöitä ja sillä datalla, mitä sieltä projektista saadaan, niin sillä on tosi iso merkitys sen koko projektin onnistumiseen. Se oli aika kattava pläjäys, eli projektin kaikki osa-alueet mielellään järkevästi yhdestä näkymästä. Eli meillä on näkymää ja sitten meillä on ennustettavuutta. Ja minä nostaisin vielä sellaisen asian, että kun vetää projektia, niin näin toimimalla, niin ne ei ole sitten ne seurantapalaverit, niin ne ei ole kriisipalavereita, vaan niissä voidaan todeta, että nämä on tehty, tonne ollaan menossa. Niin minä luulen, että se on aika hyvä tavoitetila. Kiitos kun kuuntelit. Jos tästä projektinhallintaosiosta koitetta oli hyötyä ja iloa, niin pistä jakso jakoon kollegalle tai yhteistyötaholle. Kiitos. Kiitos.